äsken se tuli semmonen pikku mokkaa tai semmonen. Niin, äsken loppu puhelimesta akku, niin... Se on huono puoli tässä. Niin, me laitetaan nämä molemmat videot, että älkää sitten ihmetelkö sitä... Ja tässä toisessa ei tule ehkä niin hyvä laatu. Niin, äskeisessä oli ehkä vähän parempi, mutta... Eikö se ketään haittaa? Paitsi tuolla creeperi ehkä, kun sen verran tulee päin minua. Ja mahti siihen paikkaan. Oi, se kuuluu sinulta. Kuulupa nopeasti. Eikö sä kuolipa nopeasti tai zombi. On kyllä pakko myöntää, että tää on hemmetin hyvää tää mies. Mutta vielä mulla on vähän enemmänkin noita ja tästä, nytten tässä ei tunne pitkä tästä videosta. Tai on tää silleen pitkä, mitä ei vähän samaa. Mutta mehän voidaan liittää ne. Voiko? Voi. Siis mä perun nyt tämän puheeni. Me tehdään tästä semmonen yksi pitkä video. Ehkä. Niin. Tää riippuu Jos me nyt jaksetaan vaan kuvata ja editoida ja... Mitä perhanaa? Endermani. Ottakaa vähän. Oli pakko kuvata noita näitä. Eikö ne ei näkynyt niin ihan hyvin? Niin, siinä oli siis Enderman kuitta. Varmaan äänestä jos kuuluu. Olisi ihan kiva löytää jotain tätä kaivoksesta. Laitais pois täältä. Laisinko mä täältä pois? Oh. Ihan tuolla puoleekin tarvii vähän aika nyt. Ei paljon. Niin vähän. Ja Portugalin 3 on silleen, että ottaa aika hitaasti. Ottaa yhtä hitaasti kuin... Mitä? Niin, ja sit mä saatan alkaa pelaa tekkittiä tai tekniikkiä sitten Minecraftissa, kun mä laitan sen koneelle. Jep. Ja mä en välttämättä pelaa koko ajan jotain. Ja silloin, jos mä saan kuvattua tätä silleen, että tää ei puhelimella vaan tämän boksin kautta, niin NRiäkin luvassa. Leikkarilla muuten pystyy ladaamaan semmoisen... Tähän ei pysty niin Kämi. Tai sen muuten pystyy varmaan webcam, kun meillä on se... Sienet ovat herkku, amme. Ja sitten... jos tiedätte jotenkin, että miten pystyy pleikkarilla kuvata näitä... Oi juma! Näitä pelivideoita. No niin, kertokaa. Jos on jotain kameroita, niin laittakaa kommenttia trolli-kanavalle. Sieltä tuli creeperi, jota heti... Mitä on puhelen? Siellä on tuo Mr. Creeperkin ja tuo... Sitä ei välttämättä tunnu niin pitkä. Välttämättä, ja siellähän se vihreä myljekas oli liikkuessa. Kato tänne. Mitä? Golden Applet on sitten... Ne on kyllä siitä hyvä, että jos on vähän esimerkiksi vähän elämää, niin tai silloin... ruokapalkkia. No ruokapalkkia, se ei hirveästi tuo lisää, mutta jos on vähän elämää, niin silloin siitä saa lisää elämää. Saapa. Silloin mä niitä saa. Ehkä mä tiedän. 45. Niin. Vähän meillä on ollut tulta. Joo. Tosiaan ei ole pelattu tää maailmaa syrjäytyvältä, paitsi kun boksille ei tallennut noi play. Niin me otettiin playthrougheja ja sitten me Niin et saatiin noita putioneitakin. tai se kahvin, mikä paskakeitin onkaan. Eikä pikku. Eikä kuuleeko, jos se puhuilee tuli. Ja nyt ei olla tultu kuolemaan ainakaan minun tietääkseni tähän. En mä ainakaan kuollut. Ei sä oo. Tai ei ole mitään jäänyt pois tästä videosta. Mutta ei ole asia.
Hello, miksi mä en ole? Eka video oli semmonen ihan fail, epäonnistunut. Suoraan sanotusti ihan teos. Me yritetään olla kiroilematta näistä videoista, eikö niin? Välillä saattaa olla Lipsua. Mikä täysin haittaa, kiroillahan Exceliä jo. No ei, mutta ei me mitään... Mitä? Oliko se ihan joku pamaus joskus? Mutta ne ei oo mitään meidän jumalia, semmoset Excelit. Niin me ollaan katsottu, tai minä, Viltsu, on kattonut ne varmaan kaikki. Viltsu-videot. Ja Jopi. Ja Exceli. Niin. Mä oon kattonut aika paljon näitä Minecraft-videoita, niinku näitä kuuluisilta. Sitten nyt mä en halua hirveästi mainostaa kanavia, mutta X-Leinonen on sitten Suomen paras sotapelien pelaaja. Ainakin semmoista huhua mä oon kuullut, mä en oo ihan varmasti totta, mutta sen videoita kannattaa katsoa, se on ihan hyvä. Onko se kanavan nimi muka toi X-Leinonen? Kato, osuunko täältä tohon Creeperiin? Et ihan. Onko se Slimee? On, no ehkäpä se Eva. Oli! Jes. Jos taisi tulla yli 20 minuutin video, taisi tulla. Hei, kumman luulta se kuuluu se? Ai se on tossa! Käskiperse puolella. Ei vois kiroilla. Yritetään olla ihan, että se sopeutuu kaikille, paitsi semmoselle, jotka ei näe kovin hyvin mitään. Tässä on vähän tämmönen huono grafiikka. Laatu. No niin, ei siinä grafiikasta tulisi. Tai ei, kyllä vaikka näkisikin hyvin, niin ei kyllä mitenkään... Tää on kyllä ihan suoraan sanottuna... Syvältä sieltä, mihin aurinko ei paistu. Ja missä Turku on? Turku on Suomen... Mitä vähän pomppas näitkö? Tää lenti on. Ai syttyykö Creeperitkin palaamaan tosta? No ei. En mä tiedä. Mä luulin ne räjähtää. Mitä? Mäkin. Jaska? Ei voi mitään. Tosiaan tänne pitäisi pistää soituja. Tässä on ruokatauko. Täällä on ollut spawneri. Hei, nyt mä muistan missä mä oon. Muistatko meidän setitykset? Eikö ei se ollut tää paikka? Se taisi olla eri serverikin. Häh? No silloin kun meillä oli se pahat paikat vähän kun... Ai niin, se oli eri serveri. Niin taisi olla. Joku löytää kotiin. Täältä on minua, mä tuuskemalla. Mitäs vittua? Mitä? Mä löydin sitten kotiin heti kun... Mitä mulle tuolla maapinnalla tehdään? Jotain randomia. Ja me ei varmaan lopetetaan tää kohta, mitä tää on jo... Kohta jotain puoli tuntia. Me lähellä. Mutta puoli tuntia, tai 2 on varmaan meidän normaali, eikö niin? Mä en kyllä haluais tehdä tää juttua, mutta... En mä jaksa etkiäkään. Siinä on se vaarana, että... Just se oli sanomassa, että laavaa tippuu päällä, mutta se oli kyllä vettä hyvällä tuulla. Jos katsoitte se ekan videon, niin mä en halua, että tuolla tulee nyt jotain miehiä. Mutta siellä on näitä miehiä. Tai jos ne miehiä onkaan. Kato skuadi! Mä löytän spiderin hukkumassa. Tässä on tosiaan tämmönen sieli. Mitä? Creeperistä. Oi vittu, mä kuolen. Jees. Joo, ei tarvi sitten aina kiroilla. Hei, mennään meidän katoonkin tuolla. Tämä mä oon näyttänyt tämän viime jaksossa, mutta kai tämän jännän tyypin. Hei, jatketaanko sitä silleen vähän, ettei siihen hiekkaranta mieluummin? Ai tähän. Niin, ihan kunnollinen. Ai tähän tänne. Niin. No meinaa, että ei nyt ehkä seuraavassa jaksossa, kun me käydään kohdalla koneella. Niin, no. Tai jos me yhdistetään sitten, no ei.
Pistäkö hiijakkaa? No ei se mitään. No tämmönen yksi oikein. Ei se haittaa, kun Se se... tehdään uudestaan. Ei se haittaa, kun ei mistään tehtykään. Rolleri teki se. Oikeastaan kun se pelaa meidän boksilla, sen tyypin nimi on Jo. Niin, sekin on vähän matkimista, mutta... Onko Noobi 19 kentää? Entä? Tai on se varmaan jonkun... Jos Viltsu, sä katot tän videon, niin mä pyydän anteeksi, kun mä matkin sua sitten Jopinkin puolesta. Tai siis sen... Tuskinpa tee hyvää, että katsotte tämmöstä... Luusereitten... Ei mitään luusereita, mutta meidän videoita. Tai oikeastaan kännykällä kuvattiin. Niin. Niin mä oon näyttänyt tän ja... Job ja Excel on parhaat Minecraftin pelaajat. Ainakin meidän mielestä. Niin. Ei muuten Vate, mä kokeilen, saako Silkitoitsilla Ja nyt mä käyn tuolla. Jes! Kato! Niin, ettellä... Tyy. Ettellä hakkaa silti. Tai mitä väliä. Ja jos katsotte viime jakso, niin Robert, haluatko tietää mitä mä kävi? No. Puit tuolta. Missä oot? Sä et oo nähnytkään, kun mä en ollut rollerilla tehty. Mistä se lähtee? No meidän talon alla. Ai tosta. Eiks nää kannattaisi laittaa kiveellä? Oli hienomman näköinen. Ei siis minä pahalle. Se on kohta varmaan moro. Ei mennä. No nyt vielä. Sanotaanko itse asiassa nyt? Vate. No. Laitetaan vaan nää eka tällä koplostoneella. Joo. Nää multa Tai ei mä hakkaan ne, niin pistä sää koplella. No. Tai hakataan mulle. Tai no. Väistä. Väistä putu itse. Mä kiroo siinä koko ajan. Oh. Se lähtee tästä. Mistä tohon nyt? Tohon voi laittaa. Varmaankin. Täytyy kokeilla. Onks meillä missään minecartteja? Se on moro ihan pian. Täällä on, monen täällä oli timoittia? 52. Nyt sua... Täällä on 3 stäkkiä. No, Mä laitan mä oon nää. näyttänyt kameraan. No niin, ja se on moro.